laskemolekyylimassa ja alkuaineiden määrä prosentti. Laskee soda Na2CO3 eli natriumkarbonaatti prosentinen koostumus. Ensimmäisenä pitäisi laskea molekyylimassa. Molekyylimassa eli natrium atomimassa on 23,0 eli tämä atomimassa. Se löytyy jaksollisessa järjestelmässä. Se on hiili. Tämä on 12,01. Okei, nolla. Se riittää. Ja sitten happi. Happi atomimassa on 16,0. Okei, sitten voimme laskea Na, natriumi on 2 kappaletta. Na kertaa 2. Tämä on 23,0 kertaa 2. Ja sitten hiili. Hiiltä on 1 kappale. Se on 12,0. Voi laittaa 1. Ja sitten happi. 3 kappaletta atomia. Happea on 3. Ma happi on 16,0 kertaa 3. Eli sen jälkeen voimme laskea Na2CO3 eli tämä atomimassa on yhteensä 106,0. Eli tämä on vastaus. Sen jälkeen natriummäärä prosenttina molekyylimassasta. Natriumi määrä prosenttina koko molekyyli massasta se on Na2. Okei, otetaan kyynä. Tuolla löytyy kyynä. Na2, eli tämä natriumi on 2 kappaletta. Eli prosenttina se on 100% kertaa 23,0 kertaa 2 ja tunna 0 106,0. Eli tämä on 43,4%. Eli natriumin määrä tuolla sodassa on 43,4%. Seuraavaksi hiili. 100% kertaa montako hiiltä vai 1 kappale atomia jaetuna 106,0. Se on 11,3%. Ja sitten happea on 3 kappaletta. Atomin määrä on 3 kappaletta. 100% kertaa 16,0 kertaa 3 jaetuna 106,0.
Eli 40 on 5 pilkku 3 prosenttia. Eli tämä yhteensä pitäisi olla 100%. Okei, katsotaan vielä alusta alkaa. Eli kysymys on prosenttina koostumus. Eli ensimmäisenä pitäisi laskea natriumi. Eli natriumi atomimassa. Tämä kaikki löytyy tuolla jaksollisessa järjestelmässä alkuaineiden atomimassa. Natriumi on atomimassa on 23,0, hiiltä on 12,0 ja sitten hapi on 16,0. Eli sen jälkeen katsotaan montako kappaletta. Natriumi 2 kappaletta, hiiltä vain 1 ja hapea on 3 kappaletta. Sen jälkeen lasketaan tuo molekyylimassa yhteensä, eli nämä kaikki kolme. Lasketuna näin. Kaikki yhteensä, niin sille saadaan 106,0. Eli tämä on soodan molekyylimassa. Eli nyt molekyylimassa tiedetään sillä niin yksi kerralla, natriumiprosenttia. Eli natriumi jaetuna kokonaan molekyylimassa, sinne saadaan prosentti. 43. Hiiltäkin sama 12,0,1. Miksi 1? Koska hiiltä on täällä 1 kappaletta. Na2CO3. Eli täällä tarkoitetaan natriumia on 2 kappaletta. Ja sitten hiiltä on hetkinen hiili. Eli tämä on se yksi kappale vai? Ja sitten tuolla O3, eli HPA 3 kappaletta. Noin. Sen mukaan pitäisi laskea täällä. Jos on tuolla 3, silloin 16,0 kertaa 3. Jos siitä on vain 1, niin silloin täällä on 1. Tuolla natriumi 2 kappaletta, sillä natriumi atomimassa kertaa 2. Jaetuna 106. Eli 106 on tämä kokonaan molekyylimassa. Eli tämä on valmis.